Der Das war wieder satte Gigaspeli. Sitten ikinä saa sulle eilen siitä. Oho. Laitin sen latauksen, mutta sitten se latas Gigan ja sitten se cancelas sen latauksen. Mä en tiedä miksi näkin. Se oli silleen, nope! I win again! Ai, saatana, ok. No, mä kysäisen ton. Mitä edes? One enemy remaining. Aa, jes, kiitos. Kiitos Health Regenist, kun kaikin se otti. Jep. Mulla oli vittu 2 HP. Ääs kukaan ees kattonut tätä nurkkaa. Mä katoin, siellä oli toi. Mä en tiedä, miten se on kunnut meitä. Me oltiin oltu siellä kuin pitkään. I don't know what happened. Mä oon ulti 3 taposta. Mä sit tiedän, että tapoja on. Vittu. Mullakin oli 4 HP. Joo, mä oon ihan sika vähän kans. Se kuoli mun moloteita. The worst kind of way to die. Ai vittu, me laitetaan to koko ajan kaalaa samat nää. My ult is ready. Take it out, I'll find you. Joo, se ei oo kohdalla. Marked one. One enemy remaining. Plot it. Last round plot in the half. Mä käytin yhden skillin tähän asti. Se oli multi. That works. I want to see you crawl. Vähän seikkaili, kun me johdetaan aika paljon. Koe ei ole. Ei hoita enää. Nowhere to run! Mä ajattelin, että mä olisin ollut nappeen. Mä plänttän tänne aalle. Tää on niin vitu tyhjä. Mä otan enää. Enemy B. Last player standing. Sä voitat. One less. Siitä en tiedä, voi pystynkö voittaa tätä. Nyt on kuitenkin 3 vielä jäljellä. Sulla on kultsu. So close. One enemy remaining. Kurkkailet. Did everyone see that? Wee! Switching sides. Match point. Go, go, go. Go, go, go. Go, go, go. That's a good spot. Mä en teke ampua tää mun kusutusaseen. Someone's A. Teke ei tulla. Joo. Joo. Enemy spotted A. Someone's A. They're blind with fear. Ne tulee takas B:lle. Ne rotettaa takas B:lle. Mä kuulin kahden askeleet. Varmaan, että sä et kuulu mua. No, mä tapoin just joku. Okei. Okay. Lähti visiin takas. Ah. Joo, niin lähti takas. Joo, lähti takas alle. Someone's A. Oho, vittu, mitä paskaa. Sä koko ajan juosta edes takas täällä. Spike planted. Joo, aa. Careful now. One enemy remaining.
Missä se Reina on? Ok Reina. Mä en ehtinyt kuolla. Mä pelattiin kyllä vaan 4 roundia. Where is Tostin?